Nyt alkaa X-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Tervetuloa jälleen Radioiden aallolle kuuntelemaan X-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni on Lauri Johansson. Minä olen Ali Niemi. Meillä on täällä nyt taas kerran erikoinen vieras, Kari K.K. Korhonen. Ja mä haluaisinkin aloittaa tämmöisellä julkisella anteeksi pyynnöllä, kun koskien tätä sun kirjaas Kuoleman kauppias. Joo. Kun mä oon joskus leikilläni, mutta kuitenkin vähän pilkallisia sävyä arvostellut tätä titteliä, että joo. Mutta kyllä sä oot kuitenkin törkeästä hoosta tuomittu, eikö se niin mennyt? Pari törkeätä. Niin, kyllä, joo. Että, joo. Ja kyllä, ja vaikka muissa grammankin, niin on kuoleman kauppias, koska kyllä. Se on kuoleman tavaraa, se on jo. Että se siitä, mutta tervetuloa ohjelmaan. Joo. Kiitos. Mistäs päin kaukaa ajelit? Etelä-Pohjanmaalta. Joo. Sä oot ollut täällä pääkaupunkiseudullakin pastorina, etkä sä ollut tuossa Kontulassa? Joo, mä olin Kontulassa 6 vuotta. 2019 keväällä lopetin sieltä. Ja... Mä muistaakseni kävin sieltä puhumassakin. Kyllä. Joo. Joo. Kyllä. Ja Sitten mä oon ollut sun tilaisuudessa ihan vankilomalla. No sekin oli vankiloma, mutta silloin, olisiko ollut 13 vai koska Alajärvellä tai jossain? Joo, se on 10 vuotta aikaa. Joo, se oli kato semmoinen tilanne, että mä 2013 muutin kesällä Kontulan töihin. Ja mä keväällä jäin 2013 Alajärveltä pois ja mä järjestelin sitä tilaisuutta Pesäpallostadionilla. Joo. Ja koska mä olin siinä niinku puuhamiehenä ollut, niin se meinasi kuihtua kokonaan, niin mä sanoin, että mä tuun sen viikonlopun ajaksi vielä töihin sitten. Joo. Ja saatiin pitää se tilaisuus. Joo, mä olin läsnä siellä myös. Joo. Mä muistan, että kun mä olin vielä vihreä, mä olin vasta vuoden tehnyt evankelista hommia lomilla, niin enhän mä niinku silleen tarkkaan ajatellut näitä asioita, niin mä ehdotin Karille, että KK:lle, että no eikö tätä kilometrihommaa, eikö tätä voisi vähän pyöristää, niin kyllä, niin sitten Karille, no hän on ollut kyllä noissa niinku tarkka, niin mä laitoin sitten ihan oikeat kilometrit. Heti tuli opetus. Joo, koulutus. Kun mä oon tottunut, kun entisessä elämässä niin pyöristäneen vähän suurin piirtein niin ylös ja alas. Joo. Niin. Mutta onhan se hyvä laittaa taas täsmälleen. Kyllä se näin. Nykyään mä Google Mapsista mä katson kaikki noin. Joo. Välimatkat. Joo. Se on hyvä. No, mitä sulle kuuluu? No mä ajelin tänään Pohjanmaalta tänne ja tavataan lapsia huomenna ja tänään tavataan illalla vielä tuossa sitten mun vanhaa työkaveria Kunnaria, joka varmaan on muuten teidän vierana ollut. Oli joo. Mikä? Lundberg. Joo. Kunnaria tavataan ja töitä tehdään Alajärvellä ja onhan tämä niinku pastorin työnä haastavaa tämä korona-aika. Niin. Milloin on 10 henkeä, milloin 20 henkeä, milloin, no täällä on pääkaupunkiseudulla vielä 6 henkeä ja koko ajan niinku sun pitäisi suunnitella sillain ja ajatella isoja. Niin. Että sä pystyt toteuttamaan ja pystyt tekemään ja evankeliumia julistaa, mutta koko ajan jotkut vaan rajoitukset vaan supistaa. Mutta onneksi on netti, että meillä on ihan äärettömän hieno tilanne meidän seurakunnan YouTube-kanavalla. Että meidän sunnuntai-kokouksia, jotka tulee YouTubesta, niin niitä katsotaan noin 1,5–2,500 kertaan per kokous. Oho. Mutta iso seurakuntakin teillä. No meillä on 460 jäsentä. Joo. Paljon saliin mahtuu? Saliin meillä mahtuu, olisiko se joku 2,5 sataa. No siis 1,000 katsotaan YouTubesta, niin sehän on niin kuin... Joo, siis sehän on ihan, nyt oli, olisiko viimeksi vai sitä edellinen kokous, missä oli niitä puhumassa, niin oliko 2600 kertaa katsottu. Oho. Se oli varmaan joku viikossa tullut, että se oli... Kyllä tämä on niin kuin evankelistankin hommissa näkynyt tämä korona, ei oikein kukaan kokoonnut missään niitä, että oikein evankelistakaan. Muutama striimijutun mäkin olen tehnyt tuossa. Joo. Mutta tännekin kun ajeltiin, niin Kuopiosta tuli, heppu soitti mulle ja ei varmaan 30 vuoteen olla nähty. Mutta oli lukenut... Jukka vai? Ei, tämä ei ollut näistä kuvioista ollenkaan. Oli lukenut kirjan ja halusi jutella hengellisiä asioita. Okei, no niin. Joo. Aina se jotain. Vieläkin sytyttelee ihmisiä. Kyllä. Mitäs, onko mitään uusia kuvioita tulossa elämässä? Että sä oot pastorina ja Alajärvellä se on rauhallinen paikka tehdä duunia. No joo, se on semmoinen
se on rauhallinen, mutta se on mahdollisuuksien paikka. Se on raamattu vyöhykkeellä. Siellä on paljon ikään kuin semmoista uskonnollisuutta, mutta siellä on paljon myöskin kunnioitusta siihen hengelliseen asiaan. Mutta taas sitten toisaalta, että kun ollaan lähellä, niin voidaan olla kaukana. Se on vähän niin kuin tuossa ikkunan toisella puolella kaveri pistäisi käden tuohon noin. Niin eihän meillä ole kuin muutama sentti väliä. Mutta se on ulkopuolella. Että se, että tavoittaa niitä ja mä aika paljon kohtaan ihmisiä, niin kun, mä tykkään kohdata ihmisiä. Tämä korona on ollut niin kun siinä semmoinen hirttosilimukka, kun ei niin kun ihmisiä voi kohdata. No. Tämä on semmoinen 2 metrin raja aina. Mites niin, pieni tauko on joutunut. Mä oon katsonut Facebookia, on seurannut ja sun päivityksiä sun muuta, niin sä oot kova metsämies. No joo, mulla oli semmoinen tilanne, että mä pienestä pojasta asti metästiin ja sitten ollakaan niinä hulluina vuosina, niin mulla oli semmoinen tilanne, että mä en koskaan sotkenut mun nuorena hankittuja metsästysaseita mihinkään rikolliseen toimintaan. Mutta sitten jossakin vaiheessa kävikin kuitenkin niin, että multa oli jäänyt joku aseenkanto lupa lompakkoon, ihan niinku oikea lupa. Ja multa vietiin silloin nuorena aseenkantoluvat, mutta sitten ihmeen kautta sain takaisin. Joo. Ja metsästys on mulle semmoinen henkireikä. Et mä olin nytkin maaliskuun lopussa, mä olin Lapissa. Joo, ajattele miten suuri Jumala meillä on, että niinku tuomittu huumerikollinen niin voi saada vielä luvat takaisin. Kyllä, niin. Kyllä. Siis se oli ihan ihme. Niin. Se on niin suuri ihme. Nyt varmaan olisi asiat ehkä kiristyneet. Niin, ei nykyään, ei varmaan ehkä onnistu. Joo. Joo, mä yritin saada isopistoolilupia, mutta kyllä mä huomasin, että Mitä oli luulet, miten mulle kävisi, jos mä menisin hakemaan? Ei varmaan se ole. Kyllä ne on tiukentanut. Ennen sai, vaikka teki vähän tyhmiäkin juttuja. Mä tunnen paljon ampujia. Niin. Mutta ei kato, minäkin olen myynyt revolverin. Mutta hei, eikö nyt edes yhtä pientä pyssyä mulle ei voi antaa? Ei. Joo, ei. Eiköhän se ole taskuase edes. Ei. Sinulla on raamattu. 3338 on se, mikä latelle ojennetaan. Sitä saat käyttää loppuun asti. Tämä on sulle herrattanut. Mutta hei, on mulla luonnon puolesta yksi toinen ase, mutta sitä mä käytän vaan vaimon kanssa. Niin, se menee. Kyllä. Onko sulla nyt, sä sanoit tässä, että sä saat raamattua aika paljon ulkoa? No, en mä nyt tiedä ulkoa. No ei se mitään. No, kerro, mitkä sä osaat ulkoa. Eikö sanopas, Kari, nyt semmoinen, niin kun meillä on kaikilla tämmöinen tausta, niin kuin sullakin on, niin se on alkuaikana, mikä iski sieltä, niin kuin jäi mieleen joku kohta. Että... Joo. Se oli 2 päivää mun uskontuloni jälkeen, niin mulle tuli tämmönen, niin kuin mä luin raamattua, ja se oli apostolien tekojen alusta, ja siitä tuli, te tuutte olemaan minun todistajani. Nimenomaan. Niin tiedättekö, se pamahti niin kuin silmille, ja tänä päivänä mä tiedän, että siinä hetkessä mä sain niin kuin Jumalan valtakunnan työn kutsun, mutta siinä vankilan sellissä maatessa sängyllä, niin mä tajusin, että mun elämälleni ei ole mitään muuta merkitystä kuin kertoa, mitä Jeesus on tehnyt ja voi tehdä. Se oli niin kuin semmoinen... minkä mä koin niin kuin semmoisena kutsuna. Joo. No niinhän kävi. Tässä herra sitä uskollinen. Ja tässä nyt ollaan ekskriminaalit taas liikenteessä. Että ja taas puhutaan. Taas tehdään. Todistetaan. Ja tässä on 10 000 kuulijoita. Joo. Siis voihan mä tehdä muutakin. Joo. Sen mä tiedän, että se on arvokkainta. Niin. Ja vaikka mä esimerkiksi pidän niin kuin huumevalistustunteja ja päihdevalistusta ja koulutusta, niin totta kai silloin, kun mennään huumevalistus tai huumekoulutus, niin silloin tehdään sitä. Mutta mun sydämeni teho, mikä on täysillä, niin on se muutoskertomus siinä, mikä Jeesus pystyy. Joo, näin se on. Kyllä mä uskon sen. Muakin, kun on pyydetty tuonne lastenkoteihin sun muualle puhumaan rippileireille. No rippileireille ei tarvitse kysyä, mutta sitä muinkin paikoin, niin mä oon sanonut, että kyllä mä tuun sillä ehdolla, että mä saan myös kertoa, kuka mut on pelastanut. Kun monessa paikassa on sillä tavalla, kun ne vähän nyt Jeesusta yritetään sivuilta niin pois. Että niin, että... Eli se on vähän niin kuin koulussakin, eli sä et saa julistaa, etkä johdattaa rukoukseen. Mutta henkilökohtaisen elämän muutoksen sä voit kertoa. Joo. Koska ajattele, jos sä pidät niin kuin huumevalistusta, ja sitten sä et kertoisit vaan, että oot käyttänyt, ja sitten sanoisit, että näkemiin. Niin, jäi se vähän niin kuin puolitie. Niin, kyllä. Miten tämä kaveri on niin kuin homma hoitanut? Onneksi Laurilla on semmoinen julkisuus, että eihän nyt voi odottaakaan, että se pitää suunsa kiinni. Niin, sua pyydäkään. Mutta jollekin saattaa jollekin vähän tuntemat sanoa, että voisit saada hiljaa, että puhutaan vaan niistä nuorista. Mutta nyt sulla on homma, että menee ja kerro kaikille, mitä Jeesus on tehnyt. Mulla. Niin, sinulla on. Mutta voisi sanoa, että mitä on tapahtunut helluntain herätyksessä, kun nykyään taitaa olla yksi enää virallinen kiertävä evankelista. Mutta
sä oot helluntain herätyksessä kuitenkin aika sisällä ja myös tämmöinen johtohahmo. Oot sä miettinyt, että mitä voisi tehdä toisia? Onko sulla semmoisia aseita, että nousisi uuteen uskoon myös tämä todistaminen Kristuksessa? Joo, no sillä on, että mä niinku rohkaisen ihan pastoreita sunnuntai-päiväkokouksissakin niinku todistamaan. Mm. Meillä ei ole se niinku säännöllinen, että joka sunnuntai annetaan henkilökohtainen todistus, mutta aina silloin tällöin. Ja aivan huippuhyvä todistus oli edes esimerkiksi meillä tässä noin kuukausi sitten. Tämmöinen kansakunnan kylttilä eläkkeelle oleva opettaja vetäisi semmoisen todistuksen, että oli niinku oksat pois ja mä olin antanut hänelle ajan. Mm. Mä sanoin, että 5-7 minuuttia. Ja se todisti noin 10 minuuttia. Yeah. Ja kun me tiedetään, että meillä on tilaisuuden pituus YouTubessa noin 10 minuuttia, niin se oli niin hyvä todistus, että mä nautin siitä ylityksestä. Mm. Ja ihan ehdottomasti sitä tuodaan ja sitä kautta myöskin ihmiset rohkaistuu ja ihmiset pystyy samaistumaan. Mm. Mutta kyllä seurakuntia on myöskin niin kuin, ihan taloudellisesti tuettava evankelistoja. Heti jos on mahdollisuuksia ja nähdään semmoinen evankelista, joka näyttää niin kuin kyntensä. Mm. Mutta tänä päivänä, jos me katsotaan helluntai-herätyksen juttua, niin esimerkiksi Raamattukoulua. Joo. Niin kaikki siellä sanoo, että ne on niinku opettajia. Joo. Niin mä en tiedä, onko se ihan fakta. Mä oon kasvanut, saanut armotusta kasvaa myöskin opettamisessa. Joo. Mutta niin kuin mun syvin olemus ja se, missä mä niin kuin periaatteessa mun sydämeni tanssii, kun mä pääsen, jos mulla on 300 uskosta osatonta koululaista niin tossa, se. Niin se on se, missä niin kuin jabadabadu. Kyllä, mä sen tiedän enää. Joo. Eikä se pääse ikinä panterin pilkuista. No sä oot nähnyt esimerkiksi Kontula Ostarilla niin, tai muuta. Niin ja muuten kaiken niin, se. Niin, kyllä se, mä sen näen sinusta, että se on se sun ykkösjuttu. Joo. Mä en ole ehkä sellainen niin sanottu, että mä tuolla niinku kaduilla sitten taas. Niin. Semmonen, mä en ole semmonen ihan. Mutta sitten kun on ne tilaisuudet, tai sitten kun istutaan äijien kanssa metässä nuotiossa tai metästyspäivän jälkeen istutaan ja syödään ruokaa ja saunotaan ja siinä sitten jaetaan kahden kesken, niin se on jotain semmoista. Mulle tuli tästä metästyshommasta mieleen semmoinen vähän keventävä juttu, kun kaverit oli katon metällä ja sitten toinen sai sydänkohtauksen. Niin se kaveri soittaa sitten hätäkeskukseen, että kun kaveri siitossa tekee kuolemaa, niin hätäkeskuspäivystä ja kysyi, että no, kyllä teidän nyt pitäisi ensin varmistua, että onko se kuollut, niin kaveri, että ootas vähän ja kuuluu, pum, mitäs seuraavaksi? Okei, itselleen kuoleminen. Niin. Mutta hei, tästä herätysliikkeen tavallaan vähän surullinen tila, mä ainakin kärsin siitä itse ja muuta. Niin. Eikö säkin ole Ali Helluntalainen? No, niin. 4. luku ja 13 AB, apostolien teot. Mutta kun he näkivät Pietarin ja Johanneksen rohkeuden, havaitsivat heidän olevan koulun käymättömiä ja oppimattomia miehiä, he ihmettelivät ja tunsivat heidät niiksi, jotka olivat olleet Jeesuksen kanssa. Tässä on tavallaan koko herätysliikkeen juttu, että me ollaan maallikkoliike, mutta meidät havaitaan siitä, että me ollaan Jeesuksen uudesti syntyneitä ja hän johdattaa opettaa meitä, eikö? Kyllä. Mutta olisiko sulla semmoista, niin kuin minä ainakin kärsin siitä, että meitä ei paljon enää Suomessa ole, jotka voi, niin kuin, on siunattu evankelistaksi ja tekee työtä. Evankelistahan kuuluu ja näkyy. Mm. Niin ei niitä nyt liikaa enää ole. Mutta ennen mentiin kitara tarakalla tuolla naiset etupäässä ja kiersi kylästä. Tietenkin se aika ohi, mutta ketkä ne voisi olla tämän päivän näitä kitara tarakalla naisia? No mä sanon ehkä mun mielestä, niin kuin mä haluaisin sytyttää tätä nuorta sukupolvea. Niin kuin joku aika sitten oli näitä räppäreitä. Joo. Niin nehän veti. Ja mä olin esimerkiksi Kontulassa töissä. Niin, niin mikä siellä oli, siellä oli se suomestari? Niin. Lempiäisen Roni oli. Niin, joo, muut, se niin, toimii. Niin niillä oli semmoiset kannettavat CD tai semmoiset niinku äänetyslaitteet. Ja ne meni ulos sinne, kävivät Itäkeskukseen ja siellä. Ja se on sitä ehkä, mikä tämä päivä niinku evankeliumin julistus, mä haluaisin, että voisi olla sitä. Tietenkin on eri paikkoja, pääkaupunkiseutu tai konservatiivinen Pohjanmaa tai Lappi, niin ne on niin erilaisia paikkoja, että me ei voida enää niin kuin ajatella vaan, että nuttura päähän ja kitara kouraa ja mennään sillä tavalla. Että, mutta nuorta sukupolvea mä haluaisin haastaa, mutta niin kuin, tämä aika on muuttunut niin paljon, että ihmiset järkeilee. Et ennen vanhaan, kun sanottiin, että Jeesus Kristus elää, se pelastaa ja se on niin ja aamen, niin ihminen, joka etti Jumalaa, niin se kolahti kuin metrihalko. Niin tänä päivänä siihen keksitään monenlaiset selitykset, että pystyyköhän se kolahtamaan kuin metrihalko vai onko se 90 senttinen.
että lähdetään niin kuin etsimään jotakin muuta ja ehkä niitä semmoisia, niin kuin mä käytän hirmu paljon semmoista sanaa kuin lillukanvarsia. Että Jeesus Kristus on Herra ja hän pelastaa. Mm. Ja hän on sama eilen, tänään ja iänkaikkisesti. Mm. Että me keskitytään niin kuin semmoiseen niin kuin ulkoisiin asioihin ehkä liian paljon. No. Mutta se ei ole niin kuin herätysliikkeen, niin kuin uskallan sanoa helluntaiherätyksenkään, niin kuin välttämättä tota, niin kuin se ei ole sen vika, vaan tämä koko maailma on muuttunut. Jo sinäkin aikana, kun mä oon ollut uskossa. Niin joo, ja tässä on, mä näen suurimpan ongelman sen, että nämä hengelliset johtajat, ihan, mä puhun nyt vaikka, mitä on tehty tutkimuksia valtakirkasta evoluspiirissä, niin kun siellä on suurin osa papeista on nykyään jo naisia, ja sitten sekään nyt ei välttämättä ongelma, mutta se mihin ne uskoo, kun joku aika sitten, niin alkaa olla yli puolet papeista, kun eivät usko enää neitseestä syntymiseen, eivätkä ruumiin ylösnousemiseen. Niin mitä siitä jää? Vaikeahan sellaisen on niin puhua. Niin, mutta mitä siitä jää jäljelle siitä uskosta? Ei mitään. Niin. Eihän semmoista voi tietenkään lähteä puhumaan, niin. Se ei tiedä itsekään totuutta. Mutta ajatellaan tämmöinen tilanne, että sä opettasit lasta kävelemään, mutta et osaa itse kävellä. Joo. Sä opettasit lasta ajamaan pyörällä, mutta sä et itse tietäisi, kuinka sä ajat pyörällä. Kyllä. Niin kuinka se evankeliumi hieno juttu, pelastus, uskoon tuleminen, pyhällä hengellä täyttyminen. Joo. Jos et saa itse kokenut. Jos ei ole itse kokenut. Mä oon joskus, kun mä oon julistanut, mä oon sanonut, että tätä voi verrata sillä tavalla, kun mä täältä pöntöstä paasaan jollekin ei-uskovalle. Joo. Ja se miettii, että mikäköhän tuolla jätkellä on. Mä oon nähnyt banaanin, avannut sen kuoren, maistanut, tiedän, miltä se maistuu. Sä et ole koskaan avannut sitä, sä et ole maistanut, sä et voi tietää. Että se pitää kokea se pyhä henki ilman sitä. Sanahan jää kylmäksi. Ei, kyllä. Ei raamattu, Jumalan sana, ei se aukea muuten. Joo. Et niin, näin se vaan, että jos ei sitä on mahdoton, niin sitä eikä se saa väkisin kenenkään päähän, sen kohteen pitää suostua siihen pelastumiseen, koska Jumala ei tee sitä väkisin. Joo, se on juuri näin. Mm. Joo. Ja sitten toisaalta niin kuin mä näen sen, että kun se on, joku tulee uskoon, niin kaikki sanoo siinä ympärillä tai osa sanoo, että tämä oli ihan hyvä juttu sulle. Niin. Mutta kun Jeesus on lahja kaikille, se on Jumalan lahja kaikille. Mutta sehän on selvää, että jos me saadaan joululahjapaketti, niin ei me lyödä sitä vaatekomeroa. Mm. Vaan siinä jouluaattona paperit rapisee ja me aukastaan ja voi että, olipas tämäkin. Ja toivottu lahja vielä. Joo, mutta osa siirtää evankeliumin lahjan syrjään. Mm. Mä rupean nyt ränäämään vastaan. Jeesus ei syntynyt jouluna. No joo, ne oli. Nämä on just tämmöisiä lillukavaraisia. Se oli se älykkö Lauri. Niin, se Sakin pelaaja. Aivan. Joo. Onko Lauri älykkö vai on? Joo, mutta se siirretään syrjään ja sen takia sitten sanotaan, että mä en nyt vielä tarvi. Mä kokeilen vanhana. Niin. Tai nyt menee niin hyvin, niin mä en tarvi nytte. Arvaas muuten, tuosta tuli mieleen, niin Broidi, kato, mulla on 5 vuotta nuorempi velipoika, niin sehän aina kato kännipäissään itki mulle, tai itki valitti, että kun sitä voi sitten vanhana tulla uskoa, että ei tarvitse nyt nuorena, että sitten vanhana kato ihmisellä. Arvaa mitä, tuossa vajaa viikko sitten, niin joku itsemurhakandidaatti veti nokkakolarista päin tuolla Koivukylässä. Siinä, siis sun veljeen? Joo, okay, se oli mun Broidi, se kuoli sen joka ajoi päin. Broidi oli töölössä, mutta onneksi ei käynyt mitään, oli vyöt kiinni ja... Niin siinä olisi tullut lähtökato. Mä kysyin, että miten olisi käynyt, kun olisi lähtenyt, niin oli ihan hiljaa. Niin. Jos sitä ei koskaan tiedä. Niin. Lähet tuosta kävelemään, joku kuormuri vetää sun yli, niin mitä se tekee? Joo. Kyllä se pitää se ratkaisu tehdä. Heti, kun siltä tuntuu. Mutta kyllä tämä niinku Kristuksen usko, niin kuin tässäkin on just tämä ydinkohta, että kouluja käymättömiä ja semmoisia yksinkertaisia ihmisiä. Mm. Eihän Jumala tarvikaan semmoisia itse viisaita olevan. Se on tyhmiksi tulleet, sanoo Raamattu. No joo, mutta on hyvä, että niin kun on erilaisiakin ihmisiä. Mä oon semmoinen, että mä en jaksa, niin kun, tiedätkö, juurta jaksain selittää jotakin niin sanottuja syviä teologisia niin kuin ajatuksia. Ei, vaan oli esimerkiksi tämmöinen tilanne. Mä olin Raamattuopistossa ja puhuttiin Jeesuksen toisesta tulemuksesta. Mm. Ja selvisi, että Suomen helluntailiikkeessä on 4 opetuslinjaa.
Ja mä olin, että ei hyvänen aika, että mitä mä teen. Ajattelepa, yksi opettaisi Alajärvellä tällä tavalla, toinen opettaisi Soinnissa tolla tavalla, yksi Vimpelissä noin. Ja mitä kuuree seinäjoen. Kaikki opettaisi eri tavalla. Niin. Ja kuinka ollakaan Veli-Matti Kärkkänen, joka oli siellä opettajana, sanoi, että no elää nyt hätäilee, että Amerikassa helluntailiikkeessä on 16 eri linjaa, kuinka Jeesus tulee hakemaan takaisin. Mä menin, tiettäkö, ihan niin kuin, että mitä mä teen. Mä olin niin kuin Raamattukoulussa ensimmäisillä kursseilla. Olin omassa sellissä, omassa huoneessa. omassa huoneessa. Ja tiedätkö, Jumalan pyhä henki sanoi mulle, että Kari, hei, julista, että kaikki on valmiita. Mm. Että se on tärkeintä. Joo. Että olet valmis tänään. No. Se on ihan sama, miten päin Jeesus tulee, kunhan olet valmis. Mutta tämähän on se yksinkertaisuutta. Se on just sitä. Mutta se pitääkin olla näin. Joo, mä haluan julistaa yksinkertaisesti evankeliumia. Aamen, ja nyt kuunnellaan hyvää musiikkia. Mikä se on, sulla joku toivekin, mutta katsotaan sitä sitten tauolla, että löytyykö. Niin kuunnellaan. Plärätään vähän arkistoa. Meillä on tosi iso arkisto, nyt plärätään arkistoa. No niin, moi. Moi. X-Criminals. Näin on musiikit kuunneltu. Tervetuloa takaisin seuraamaan Radioiden X-Criminals-ohjelmaa. Menemmeni Lauri Johansson. Ja mä olen Ali Niemelä. Jatketaan KK:n kanssa täällä. Kari KK Korhonen, Kuopion Sälle alun perin, eikö näin? No en oikeastaan, kun Tampereelta muutin 11 vuotta. Älä! Niin siis minä olen Tapparan peleissä ollut ja mä muistan, kun mä hakkasin laitaan näin, kato Tapparaa, kun oli pelaamassa. Ja mulla oli pikkupoikana, mulla oli kämmenet ihan mustelmilla, verenpurkaumia oli, kun hakkasin laitaan. Sä oot nähnyt jutin jäällä sitten. Oon nähnyt, mutta sitten mä oon tullut uskoon ja Herra on vapauttanut mut kaikesta urheilusta. Joo. Susta ei tullut kohtaan se sporttia. Ei, siis mulle ei... Mut arvaa mitä? Siis jos Suomi pelaa MM-kisoissa ja se on niinku hopee, kulta, silloin mä oon niinku kattelen ja kuuntelen ja ei siinä... Sitten muistan, kun... Eikö sä 9-1 voittanut mestaruuden Suomen? Kyllä. Eikö 9-5 sekon kerran? No mikä se oli? 9-1 oli jotakin. Eikö 9-2 oli hopeeta? 92, no silloin mä olin linnassa, muistaakseni silloin. Niin. Mutta 95 oli kovat juhlat. Joo. Mutta mä oon sitä mieltä, että viimeisin Raamatun käännös 92, niin siellä viidessä kohtaa mainitaan Tappara. Onko näin? Niin sitä ei voi unohtaa, vaikka tulee uskoakin. Joo. Kyllä se on tarkkaan valinnut hommaa. Se tukee toisia. Joo. Mutta äsken puhuttiin siitä, että vaimo odottaa. Joo. Mulle tuli ajatus siitä, että moni kipuilee, tulee uskoa, pitäisi saada sitten vaimo. Niin, puoliso. Puoliso. Me kerropa jotain, miten sä tapasit ja minkälainen teidän rakkaustarina? No meidän rakkaustarina oli semmoinen, että mehän mentiin niinku 94, kun mä olin vankilasta lomilla, niin mentiin naimisiin ja 93 kesällä me ruvettiin seurustelemaan. Mutta jos 91 joku olisi sanonut Heidille, että toi KK tulee olemaan sun mies, niin se olisi todennäköisesti sanonut, että mene niuvaa. Just. Että meidän niinku se kohtaaminen oli semmoista, että minä olin tullut Rosvo-reissulta. Oltiin vedetty Kuopion poliisilaitoksen vierestä kaupungin virastotalosta kassakaappia auki yhden Kallen kanssa. Ja linjautoasemalla oli Heidi kaverinsa kanssa autossa ja siitä napattiin kyytiin ja siitä alkoi pikkusen meidän tutustuminen. Ja kuinka ollakaan, niin mä pyysin sen juhannuksena 93 meidän mökille ja siellä tutustuttiin niin kuin lainausmerkissä selvinpäin. Eli tarkoitan sitä, että ei ollut kemikaalia oikeastaan. Joo. Ehkä alkoholia ja paukkuja, mutta ei niinku mitään kemikaalia sillä lailla. Joo. Ja siellä me niinku jotenkin, mä niinku näin siitä naisesta jo aikaisemminkin, että se ei kuulu siihen porukkaan. Ja se oli koko ajan lipsumassa. Heidi oli tykkäs alkoholista aika paljon ja mun kanssa kokeili aineita. Niin semmoinen tietkö tunne, että toi ei kuulu tänne. Ja jotenkin mä halusin niinku suojella sitä. Mutta mehän kun me sitten seurusteltiin, niin mehän ei kuljettu kaupungissa niinku sillä lailla käsi kädessä. Että Heidi kulki aina 5-10 metriä mun takana, kun se tietyllä tavalla pelkäsi, että koska tulee joku poliisi ja nappaa kiinni tai muuta. Mutta se oli sellainen. Mä rakastuin siihen naiseen kyllä aika niinku lailla. Muistanko mä oikein se KK-kirjassa oli jotenkin, että Heidi oli tullut ennen sua uskoon. Joo. Sitten se oli sanonut, että kokeile säkin
kari Jeesusta, että ei maksa mitään, mahtavat fiilikset. Saat mielettömät fiilikset. Niin. Ja tota, se oli kyllä semmoinen niin kuin ajatus. Ja Heidi ei ollut silloin uskossa, mutta se oli silloin niin voimakkaassa etsikoajassa. Niin. Ja tota, mähän juttelin sen mummon kanssa. Se oli semmoinen, ennen kuin mä jouduin linnaan sitten kolmatta kertaa, niin se soitti mummolle se ja mummonsa rukoili sillä kielillä ja tota, kertoi evankeliumia Heidille. Niin mä kysyin sitten Heidiltä, että onko tämä sun mummos joku voodoo semmoinen. Niin. Mä olin niin kuin ihan pihalla niistä. Mm. Ja, mutta jotain siinä tapahtui. Ja sillä me mentiin sitten vankilassa lomille ja vankilalomalta mentiin naimisiin. Sä et kerinyt rukoilemaan sit puolisoa, että sulla oli jo niinku valmiina se. No ei, kun siinä oli hommanimi oli semmoinen, että kun mä tajusin, että me ollaan tultu uskoon ja me ei voida elää avoliitossa, niin mä soitin sille ja mä sanoin, että kuukauttakaan ei saa mennä, kun mä tuun siviiliin, että mennään naimisiin. Niin mä en oikeastaan edes rukoillutkaan, enkä mä edes kysynytkään sitä vaikutusta. Sulla on vaan kyllä todella armo. Joo, sulla on monelle kipeä paikka. Sulla oli kiire näihin perheen perustamishommiin. perhelomille. Joo, mutta se on varmaan viimeinen kerta ollutkin, kun mä oon sanonut, että näin me tehdään. Monelle se on kipeä paikka kuitenkin. On. Sä tiedät itse pastorina ja sä oot kuullut niitä satoja tarinoita, että miksi Jeesus ei anna mulle puolisoa? Joo. Mitä sä haluaisit sanoa niille? No mä joillekinhan tietyllä tavalla tulee semmoinen tilanne, että varmaan onkin semmoinen, että ehkä tarkoitettu. Ja varsinkin tulee, niin kun jos tulee meikäläisten taustoista, niin voidaan olla niin rikki, että sitten kuka tulee siihen, niin se ei, jos joku tosi rikkinäinen kamakaveri ja pitkät tuomiot vetänyt kaveri saa niin kuin puoliso, niin se vaimohan pitää olla niin kuin vaimo. Että se ei saa olla sosiaalityöntekijä, joka tulee niin kuin hoivaamaan sitä, vaan se pitää olla vaimo. Mm. Mutta toisaalta taas sitten niin kuin myöskin jämäkkä sillä tavalla, että tietyt asiat pitää mennä. Jos kaveri on vaikka lusinut ja narkannut vuosikaudet, niin eihän sitä normaalia elämän rytmistä ole mitään niin kuin hajua. Ei ole ainakaan heti, että silloin niin kuin löytyisi sellainen niin sanotusti terve, mutta harvoin meikäläiset löytää ehkä terveitä. Terveet ehkä kiertää meitä kaukaa. Tai vaikka sanotaan, kanteensa valitsee. Niin, mutta Jumala tekee ihmeitä ja tota, toisaalta sitten se ihmisen kaipaus siihen rinnalle. Mutta sitten on taas semmoinen juttu, että jos on tosi rikki, etkä ole saanut eheytyä ja kasvaa siinä uskossasi ja meet äkkiä naimisiin, niin se ihmissuhde, sitten jos tulee parisuhde ongelma ja tulee vaikka avioero, niin se on järkyttävä kriisi. Mm. Ja olen nähnyt ikävä kyllä, että siinä sitten tapahtuu monta kertaa. Niin siinä uskosta luopuminen ja kama tulee. Se lohdutuksen haku on niissä valtava. Joo, ja sitten tiedätkö, olet itse saattanut, minullakin on sellaisia tilanteita ollut, että on saanut siunata avioliittoon, niin siinä tulee myöskin semmoinen, että olisiko pitänyt jarrutella tai muuta, mutta tiedätkö, kun sitä mennään, me halutaan ja me mennään, niin se on, siinä ei niin kuin oikein pysty pastorinakaan sanomaan, että otettaisiko vielä vähän aikaa. Aivan. Se valinta on heidän. Se, totta kai. Niin, ja kun ei sitä kukaan, kun ei näe tulevaisuuteen. Niin. Ei, tietenkään, ei. Tuo on tässä itsekin epäonnistuttu yhdellä sun toisella alalla. Että kyllä. Että niin kuin kovat on ollut sakkokierrot ja surut niin noissa kuvioissa. Mut kiitos Jumalalle, nykyään on sitten. Ehjät, kun meillä alinkaan yhteisiä tuttuja, semmoisia, ketkä niin kovasti sählää tuolla alueella. Just, että on niin kuin hirmu kun sitä ei saisi pakottaa sitä. Kun ollaan uskossa, elämä on periaatteessa on hyvällä mallilla, että siitä vaan. Mutta kun monta kertaa tämmöinen lusinut kaveri, niin se on se pikavoitto mielessä, että kaikki nyt heti tänne, että pitäisi ottaa rauhallisesti. Kyllä, ihan ekana kasvaa sitä saada semmoinen normaali elämänrytmi ja sopeutua yhteiskunnan sääntöihin. No ihan hirveät sanoja vangille. No niinhän se on, mutta me lähtee karkuksi, sanot. Mutta ei me pärjätä siellä. Ei, kato. Niin. Reko, mun vanha kaveri, lusinut vielä enemmän kuin minä, niin se sanoo, että hän on kokeillut monta kertaa, niin tuo siviilissä ei pärjää linnan säännöillä. Ei niin. Niin, täällä on pakko olla siviilisäännöt ja en mä voi tuosta ravintolan jonon ohi kävellä tuonne keulaan niin kuin Naarajärven ruokajonossa. Joo. Niin, että se on pakko mennä omalle. Anna paksummat pihvit mulle. Niin, että siellä on eri jutut ja se onkin toi vankilamaailma vähän semmoista, kun siellä on valmiit ruokapöydät, vaikka ei nyt niin hyvää ole aina, mutta kuitenkin ruoka on varma ja sulla on se oma sellis siinä, ulkoilut ja kaikki mitä siellä pyörii se homma, niin kyllä sitten kun
Että kyllä mullakin on ollut kova sopeutuminen tähän maailmanmenoon, mutta mua on auttanut siinä se todellakin, että mä oon ollut pitkään nyt uskossa ja Jeesus on mun Herra ja siitä mä en luovu. Ilman häntä mua olisin luisunut jo takas omiin sössöihin ja varmaan en olisi enää hengissäkään. Joo, ja sitten homman nimihan on se, että mä niin kuin ajattelen tällä tavalla, että ennemmin pysyy... Mullahan meni, kun mä tulin siviiliin, niin meni 2 vuotta ennen kuin mä menin mihkään kämppään tai luukkuun itse. Mm. Todistelee. Niin, en edes mennyt itsekseni, en mennyt. Ja sitten esimerkiksi Kureen tuppurassa Markku oli muuttanut Helsinkiin, ja kun se tuli käymään Kuopiossa, niin me lähdettiin aina kapakkakierrokselle. Niin. Ja meidän kapakkakierros oli se, että me vedettiin kaikki baarit ja kapakat läpi, ja etettiin vanhoja kavereita ja jututettiin niitä. Mm. Niin, että mä en sitä voinut tehdä yksin, koska mä tiesin, että jos mä menen rintamalle, niin harhaluoti voi osua. Niin. Että enemmän mä pysyn vähän kauempana, mutta kuitenkin teen työtä. Mutta en voinut sillä tavalla niin säätää, ja sitten mä en koskaan hylännyt mun kavereitani. Mm. Mutta en mä voinut viettää aikaa niiden kanssa. Huono seura, hyvät tavat turmelee. Se on muuten niinku, tärkeä. Mulla niinku, tänäkin kun mä ajoin tänne, niin mä soitin mun yhdelle vanhalle kaverille, ja mä oikein haluan nähdä sen. Joo. Nähdä sen. Tää sun kaverissa on kova pelaa sakkia, se Jukka. Joo, se sanoo nyttenkin, että hän täällä pelaa sakkia. Me nähtiin mun kakolla Riihimäelle 10 vuotta sitten, ja... Hän oli siis 10 vuotta sitten jo 25-kertalainen. Joo. En tiedä sitten, olenko nyt jo kertalainuksia, mutta niin kuin, joo. Mutta se on, kun prioriteetit on erilaiset, niin noin sitten käy, mutta... Joo, se varmaan siinä, on kohta 30 kertaa. Niin, siinä olisi kyllä väkevä sanamies, kun vaan heräisi. Niin. Ja verbaalinen. Joo, kerrohan terveisiä. Minä sanon, kyllä mä näen sitä huomenna tai tänään. Mutta tässä oli taas sitä, että jos... nyt otetaan 1:149. Eli psalmi. Onko sulla joku rakas joku psalmi, mitä sä tykkäisit? No kyllä, 91. Niin, eli korkeimman suojan. Joo. Me muuten luettiin se tuossa Kirsin kanssa, kun ajettiin tänne. Joo. Psalmi 90. Mitä se kertoo sulle? Ootko sä saanut sen Herralta ihan? No siis mä tiedän se, että joka korkeimman suojassa istuu, kaikki vartija varjossa yöpyy. Eli jos mä pysyn lähellä häntä, niin mä oon turvassa. Joo. Herra on minun turvallinen linnani. Hän on minun Jumalani, johon minä turvan. Et mähän en ole sellainen, että mä ihmisten kanssa ollessa puhun koko ajan niin kuin Jeesuksesta. Mä en ole sellainen. Niin kuin tiedättekö, jotkut on koko ajan, että Jeesus. Mä en ole sellainen. Raamatun lause automaattisesti. Niin, mä en ole sellainen, vaan mä haluaisin, että Kristus minussa, josta Raamattu puhuu, että se on kirkkauden toivo, että se olisi enemmän se, joka niin kuin näkyisi ja kuulisi. No eikö, niin tilannetajua pitää olla näissä. Ehdottomasti. Joo, mutta siihenkin kasvaa. Kyllä. Kyllähän alussa, jos sinä ja minä ja Late oltaisiin, ei me muista osattu. Ne 2 vuotta Herra antaa anteeksi, mutta sitten pitää alkaa oppia niin kuin vähän pelisääntöjä. Totta. Olen mäkin sen mokan tehnyt, että mä oon mennyt meidän lenkkisaunaan omassa lihassa puhumaan Jeesuksesta ja sitten Herran kehotuksesta. Joo. Ja hyvin näki eron. Herra opetti mulle, kato minkälainen tämä homma on. Ja mä ymmärsin, että se puhuva pää pitää olla kiinni. Kyllä. Silloin, että puhutaan kuin Herran antamin sanoi. Kyllä. Ja se on testattu juttu. Se on juuri näin. Mä laitoin Facebookiin, että kiitos Herran, kun teit minusta jo ennen maailman perustamista tapparafanin, että IPA-fanina olisin jo kesälomilla, niin joku oli sinne kommentoinut, että Herraa kiität tapparasta, että eihän sitä siellä kentällä näkynyt, vaan pelaajata siellä oli. Niin. Miten se siihen mun faniuteen liittyy mitenkään, se kommentti, ihminen kommentti. Joo, nämä on tämmöisiä lilukavarsia. Joo, tämä on kaunis psalmi ja olen itsekin tämän aikanaan saanut, kun silloin vähän uskontulon jälkeen, niin kuulin oikein ääneen, että psalmi 91. Joo. Ja siitä lähtien mä sitä lukenut. Ja sitten jos löydätte YouTubesta semmoisen kuin Pekka Salmisen laulamana tämän psalmin. Joo, on hyvä. Niin, sehän on niinku... Mieletön. Salmisen Pekalle terveisiä. Joo. Se on parasta. Niin, hän on huippumuusikko ja laulaja. On. Voi kun olisi, sanonko ääni, pysynyt siinä. No sanotaan terveisiä. Sanotaan terveisiä. Pekka, niin, ja kehutaan häntä. Joo, kyllä. Ja hän tekee tänä päivänä työssä, hän tekee hyvää jälkeen hoiti esimerkiksi meidänkin asuntokaupan, kun me aikanaan muutettiin täältä pois. Ja se oli 9 päivää ja talo oli myyty. Armotus sillä alueella. Niin. Ja musiikissa. Mulle tuli noita psalmeista, kun aina. Mullahan on lempipsalmeja, kato, kun mä oon tämmöinen numerovääntäjä. Niin mä tiedän, 3-2. Niin, älä sitä kato. No joo, no. Vaan kato 121.
Okei. Okay. Kun 23 se, mitä nämä häissä ja hautaissa on, niin mä katsoin sitten heti Juhallani, että mikä on 3-2, niin se on se Daavidin katumuspsalmi. Se on niin kuin mulle kolahti aikanaan, se on kova psalmi. Mutta sitten on tämä Israelin vartija. Joo, luetaan se. Luetaan. Matkalaulu. Minä nostan silmäni vuoria kohti, mistä tulee minulle apu. Apu minulle tulee Herralta, joka on tehnyt taivaan ja maan. Hän ei salli sinun jalkasi horjua, sinun varjelisi ei torku. Katso hän, joka Israelia varjelee, ei torku eikä nuku. Herra on sinun varjelijasi, Herra on suojaava varjosi sinun oikealla puolellasi. Ei polta sinua aurinko päivällä, ei kuu yöllä. Herra varjelee sinut kaikesta pahasta, hän varjelee sinun sielusi. Herra varjelee sinun lähtemisesi ja tulemisesi nyt ja iankaikkisesti. Joo, no, psalmi 121. Toi on todella hieno. Jumalan suojelus. Mm, kyllä. Toi mulle jotenkin kolahti aikanaan, kun mä mietin näitä kustannuksia. Niin, että lähtee sille niin tielle. Mutta kyllä Jeesus pitää meistä huolen, että joo, ei tarvitse pelätä. Mutta kyllä ne koetukset tulee. Kyllä. Kyllä sinäkin olet saanut ikäviä varmaan ihmisiä kohdata tuolla ja kyseenalaistetaan. No joo, joo. Laurilla ja mullakin niitä oli aikanaan aika paljonkin. Joo, ja sitten se on niinku semmoinen ikävihän on siinä, että kun sä niinku heittäydyt ja jos katsotaan munkin menneisyyttä sen jälkeen, kun on tullut uskoon ja lähtenyt töitä tekemään, niin mä olin esimerkiksi tein joskus evankeliumin töitä sillä, että mä olin yli puolet vuodesta reissussa. Joo. Yli puolet vuodesta mä aamulla sanoin vaimolle ja lapsille, että hei, mä lähden nyt ja mä lähden toisten lasten niin kuin lainausmerkissä takia, että mä menen pitämään päihdevalistuksia ympäri Suomea, kiersin ja puhuin ja nautin siitä, ei mitään. Ja meni vuosia, että aina oli toista sataa nuorta, 150 nuorta tuli uskoon vuosittain, kun oli iltatilaisuuksia aina. Siis sillä tavalla, sitten siihen, jos joku niin kuin heittää, että eihän toki kuin vähän käy puhumassa. Niin. Tiedätkö, niin kuin takki tyhjänä menee ympäri Suomea. Tässä oli tämä meidän yhteinen kaveri Jimmy Hurma Huhtala äsken. Ja joo. Hänellähän kävi kerran niin tuossa, että juteltiin. Niin hän oli sen viikon 11 tilaisuus menossa sunnuntaina. Hän oli 10 tilaisuutta sillä viikolla tehnyt. Ja ajan on niin kuin, varmaan nyt, ainakin nyt toista tuhatta, jos ei tuhansia kilometrejä. Niin joku nainen oli tullut sitten kysymään, että te puhutte vakuuttavasti, että mutta teettekö mitään oikeaa työtä tämän lisäksi? Silloin oli Jimillä ollut niin kuin lähellä, ettei tullut suorat sanat, mutta sai hillittyä itse. Joo, mä muistan, mulla oli yksi viikko, oli 16 tilaisuutta ja ajoin 2000 kilometriä. Niin. Kahdesti ajoin niin kuin kodin ohi ja kävin yön nukkumassa ja vaihtamassa puhtaat vaatteet. Niin. Mä jälkeenpäin niin kuin tietyllä tavalla kadun sitä jollakin tavalla, kun mä oon mennyt niin paljon, mutta sitten mä oon niin kuin kysellyt lapsilta, että hei, että miten se meni ja olinko mä teidän kanssa, niin oon mä niin kuin saanut lapsilta sen, että hei, että ja silloin kun mä olin kotona, niin mä olin niiden kanssa. Sillä tavalla, mutta se oli niin kova palo ja kutsu ja tietenkin oli nuoruuden voimissaan, että niin. Tänä päivänä niin ei jaksa niin, semmoista. Niin, että mä kun tulin uskoon, mä olin valmiiksi se vanha. Joo. Mutta se oli aika tiukkaa se. Tämä sun kaitsija silloin, kun vapaudet kure. Mm. Hänhän kanssa teki vissiin 15 vuotta jotain vankilaa koulutyötä siinä, kun hänkin aikanaan. Että ymmärretään hyvin, jos vähän kuin ikää tulee, että haluaisit olla niin kuin paikallaan enemmän. Kyllä, kyllä. Ja se on vaan kyllä Jumala näkeekin niin, sen, niin, että niin, ei niin. Se ole semmoinen, että nyt minä supistan tätä mukavuusvyöhykettä niin, ja rupean ottamaan rennon. Se ei ole sitä. Ei. Siis mä sanon näin, että pastorina, seurakunnan paimenena ja työntekijänä, niin se työ on paljon, paljon, paljon henkisesti raskaampaa. Mm, mm. Evankelistana, kun sä kuljet, niin sä niin kuin lennät kukkasesta kukkaseen. Mm. Sä meet valmiiksi kaikkiin järjestettyihin tilaisuuksiin. Mm. Sulle periaatteessa lyödään limpsat pullo kouraa ja sanotaan, että tossa on mikki. Sait täälläkin muuten limu. Sain. Mm. Ja Cero Cola. Niin. Ei se ilmanen ollut. Ei niin. Ei ole ilmaisia lounaita. niin kuin evankelistana on sillä tavalla helpompaa. Niin. Mutta kyllä senkin jälkeen niin kuin puhelin soi aina ja silloin mä opin sen, että 9 jälkeen mulla menee puhelin äänettömälle. Mm, kyllä se on, ja yleensä uskovien elämässä, jos ei vihollinen saa pysäytettyä, niin kuin mullekin on opetettu, niin sitten avautuu joka paikkaan ovet ja hirveä vauhti päälle. Ja mäkin olen löytänyt itteni joskus aikanaan tuolta sängyn pohjalta ajatellut, että tässäks tämä homma oli. Joo. Eli sekin koulu on käyty ja se Raamattu lupaa, se on sovelias.
ja kevyt ies. Kyllä. Ja sitä on rukoillut joka päivä, että muuta en enää ota vastaan. Niin, ja sitten on tämäkin, että et, niin kuin kaikessa merkityksessä, että ketään ei Jumala kiusaa yli voimien. Mm. Tarkoittaa ihan fyysisiäkin asioita. Kyllä, niin, kyllä. Mutta ajattelepa tämmöinen tilanne, että jos te olette jossakin seurakunnassa ja yksi, kaksi sä käyt tommosen prosessin läpi ja sä oot aina tehnyt, niin se on hirmu vaikea siinä sanoa, että mä en tee enää, kun kaikki katsoo, että mikä sulla on tullut. Et mulla oli silloin 2013, mä olin Alajärvellä ollut 12,5 vuotta työntekijänä siellä, osittain välillä kiertänyt ja sitten ollut työntekijänä ja sitten ollut vanhemmistossa ja muuten, niin sitten kun mä muutin Kontulaa, niin mun oli siinä vaiheessa jotenkin helppo opetella. Ja mä kysyin vanhemmilta kollegoilta, että mitä mä teen. Niin sanovat, että katso vuoden päivät. Katso vuoden päivät. Mm. Aika rennosti heitetty. Joo, ei, mutta siis katso. Se oli ihan hyvä. Joo, siis mä olin puoli vuotta ollut, niin vaimo kysyi multa, että teetkö sä mitään? Että teetkö sä mitään? Siis totta kai. Mutta mä en niin kuin... Mä yritin katsoa niin kauan sitä ulkopuolelta sitä seurakuntaa, että mä näin, että mä uinut sinne sisälle, enkä nähnyt virheitä, enkä kehittämismahdollisuuksia. Kun katsoi ulkoa päin, niin pystyi näkemään ja muuttamaan jotakin. No. Hei, meillä alkaa aika loppumaan ja tää oli mielenkiintoinen keskustelu ja toivotaan, että siellä joku kuuntelee, varmasti kuuntelee ja saisi jotain sydämelleen ja... Ja mitä, kannattaako antaa elämänsä Jeesukselle? No, ihmettelen, jos ei ole antanut tämän ohjelman aikana. Mutta miten sanot nyt? Kyllä kannattaa. Tähän loppurukoukseen säkin yhden. Joo, kyllä. Kohta teen sen. Niin. Hyvä, kyllä. Sä oot samaa mieltä. Mä oon ehdottomasti samaa mieltä. Eli ja... sinä, joka kuuntelet ohjelmaa, anna tänään elämässä Kristuksen. Karin kautta on paljon pelastunut porukkaa, nuoria erityisesti. On saanut jo. Sä oot niin paljon tehnyt. Jos me siunataan sinua, se on sulle ihan, sä oot, joku on sanonut Suomen paras siinä työssä ja kunnia Jumalalle. Kristus sinussa, kirkkauden toivo ja late, myös paljon on saanut julkisuutta. Ehkä Suomen tunnetuin uskova tällä hetkellä. No, äläs nyt. Äläs nyt. No, mä yritän Jumala kääntää kaiken ikävän. Mitä kansojen kohtalo on myös Laurin kohtalo. Niin, kyllä. Siis täytyy myöntää, että se tunnetus, mikä mulla on, niin Jumala käyttää sitä sitten omaksi. Kyllä. Omassa työssään. Joo. Ja se ei ole kevyt taakka sullakaan. Niin. Joo. Mutta tänään on pelastuksen päivä. Jep. Jeesus, minä tahdon tänään pelastua. Minä tahdon tänään ottaa vastaan täydellisen pelastuksen. Anna anteeksi minun kaikki syntiini, puhdista pyhällä verelläsi. Et ole turhaa kuollut Golgatan ristillä. Anna mun tänään kokea se sinun armosi, rakkautesi, Jeesuksen veren pesu ja synnytä minut uudesti ylhäältä armosta. Aamen. Ja sinä, joka rukoilit tämän perässä Jeesuksen nimessä ja veressä julistaa sinun syntisi anteeksi, saat olla vapaa. Mitäs Laurilla ja Karilla on tähän loppuun vielä? Kokeile Jeesusta, ei maksa mitään ja saat mielettömät fiilikset. Sammo posvenska. Aamen. Aamen. X-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla palaute@radioday.fi tai postilla osoitteella Radio Day kautta X-Criminals Mannerheimintie 105 00280 Helsinki. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.